Nyt näyttää, että tulee oikeesti ehkä hienoin päitsi, mitä mä oon ikinä ajanut. Märkää. Nyt pääsee just nastolla vetään kivikkoa. Ja mieluiten mä yritän ajaa siellä mahdollisimman persepenkissä. Se on vaan niin makeeta. Se on makeeta vetää tuolla valojen kanssa. Jos mieluiten vettä tulee aivan saatanasti, että ne valot oikein hohkaa hienosti niin siellä mettässä. Ja sit mieluiten ei lunta yhtään. Mä toivon, että mulla lähtisi joku 7-8 kertaa ketjut pois niillä yöpätkillä per pätkä. Ja mieluiten vielä jotenkin ihan jumiin, että sä oikein siellä saat taistella, että saatat 2/6 mukaan ja vähän sen, että sä saat takasvingin pois ja että sä saat ne ketjut sieltä. En mä vauhdista oikein tiedä, että ihan hirveetä hidastahan se on, mutta kyllä jos jotain sattuu, niin kyllä on muuten nopea propa. Mäntäkin vaihdetaan 2,5 minuuttia. Mutta on koko talvi reenattu. Ei muuta kuin päitsiä kohti. Kaikki päitsille. Ei mitään, tästä on hieno lähteä. Jep.